Tänään puhutaan siis hegemonia teoriasta ja ammennan tuosta Ernest Laclaun ja Chantal Mouffen ajattelusta. Siitä juuri tulee ilmestymään kohtapuoleen Politiikka-lehdessä semmoinen uusi käännös tämmöistä Laclaun artikkelista universalismin, partikularismin ja kysymys identiteetistä. Olen kyllä lähettänyt mutta siis joka tapauksessa sitä kautta voi perehtyä lisää tähän aiheeseen. Ja sitten tietenkin niin pamflettiosastolta lukea Chantal Mouffen tämmöinen vasemmistolle kirjoitettu populismikirja. Mutta ei ole myöskään suomennettu, mutta joka kertoo siitä, että kuinka myös vasemmista populismia voi olla. Ja kuinka vasemmistolle uusliberalismin tunnistaminen olisi niin kuin merkityksellistä. No mä tiedän, että te olette täällä puhunut koronakriisistä ja erilaisista ratkaisuista ja tästä taloudellisesta tilanteesta, mitä se synnyttää. Niin jotta te saisitte mut orientoimaan siihen, mitä te ajattelette, niin voisitte nyt tähän alkuun kertoa vähän, että minkälaisia niin kuin ongelmia on löytynyt, minkälaisia vaatimuksia puolittain pitäisi ikään kuin tehdä tässä koronakriisin tilanteessa. No niin, varsinkoista on vähän mitä olet oppinut tämän vähän loppukoimassa. Lähdetäänkö me niin tilanteen tulkinnasta vai? Niin. No tässä kohtalaisessa laklaumuttilaisessa teoriassa tietenkin, joka ammentaa marxilaisuudesta, niin siinähän puhutaan niin kuin nimenomaan sen vastahegemonian tunnistamisen tärkeydestä, uuden hegemonian vaihtoehtoisen hegemonian luomisesta, ja se luodaan niin kuin vaatimusten kautta. Jos mennään niin kuin heti ikään kuin sinne syvipesiin, niin sitten olisi tärkeää, että tunnistettaisiin, että mikä on se niin kuin vastahegemonia, ja nyt jos niin kuin, kriisi on sellainen, joka antaa uuden mahdollisuuden ajatella asioita toisin, niin mikä on se, mikä niin kuin kriisiytyy tässä koronan myötä, eli se tavallaan se olemassa olevaa hegemonia, kriisi, millä tavalla kriisiä hyödynnetään ja sitten mitä vaatimuksia pitäisi niin kuin nostaa ja linkittää yhteen, jotta niin kuin uusi vaihtoehto voisi olla mahdollinen. Eilen meillä oli luento, joka lähti tarkastelemaan niin pandemian syitä ja sitä kokonaisuutta, mikä siihen johti nimenomaisesti jatkumona ja sinne kiihtymänä kiihtymisenä ihmisen luontosuhteessa, mitä kapitalismi on aiheuttanut, joka on altistanut sen pandemian herkkyydelle myös niin kuin pelkästään resurssien raakaresurssien hankkimistarpeen älyttömänä kiihtymisenä ja myös sitten maailmankaupan ja tuollaisen kansainvälisen kauppayhteyden ja tiivistymisen kautta. Ja eli tämä on niinku syntynyt ikään kuin ongelmaksi, tunnistetaan siitä se niinku ongelma ja se niinku asiantila. Joka luultavasti vaasis. Niin mä eilen lähtee yli, mutta siis varmaan ehkä järkevää on huomata siitä, että toi on kapitalismin sisäisten sääntöjen neoliberaalin hegemonian niin kuin ajamien toimintamallien välttämätön seuraus. Se on siinä mielessä niin kuin deterministinen seuraus. Nousu on pandemian määrä maailmassa kansainvälisestä kaupasta. Ja jotta sitä voidaan lähteä muuttamaan, niin täytyy olla ensimmäisenä kansainvälisessä yhteistyötä ja estämistä ja varautumista pandemioita vastaan, mutta täytyy myös miettiä ihmisen luontosuhdetta ja siitä, että
millaisia riskejä me otetaan sitä mukaan, kun me laajennetaan sen pinta-alaa ja käynnistetään näitä ristiriitoja. Mm-hmm. Joo. Okei, okay, hyvä. Mä palaan tähän determinismiin vielä. Ja, mutta hyvä niin kuin, aloitus, kiitos. Ja tota, otetaan muita vielä. Joo, niin tota, mä oon jotenkin, niin kuin tässä viikonloppu aikana, niin kuin, jotenkin näen, että tässä aukeaa niin kuin sellainen mainio paikka kertoo niin kuin ihmisille, että se yleinen tota, totuus siitä, että tämä on ainoa mahdollinen tapa järjestää talous ja tuotanto, että vaikka tämä on huono, niin tämä on ainoa mahdollinen ja paras toimiva, niin tota, että se ei tosiaankaan totta, että tämä ei enää toimi, että tota, nyt tämä varsinkin tämä niin kuin tulossa oleva suurtyöttömyys ja tällaiset asiat, niin ne niin kuin tarjoaa ihan oikein sellaisen mestan niin kuin tota, kyseenalaistaa koko tämä homma ja siihen pitäisi jotenkin löytää sellainen niin kuin tapa, jonka ihmiset ymmärtäisivät, että se ei olisi liian vaikea eikä menisi niin kuin tota siihen tavallaan niin kuin siihen niin kuin talouspuheeseen mukaan, mitä niin kuin käydään, että jos yritetään niin kuin jatkuvasti löytää niitä keinoja ja niin kuin tekohengittää tätä, vaan että pystyttäisiin niin kuin tota tuomaan esiin, että tätä on jo pitkän aikaa pidetty tekemäänkin tämällä pystyssä. Että ymmärtäkää nyt, että kapitalismi törmäsi seinään jo aikoja sitten, ja teille ei kerrottu sitä, että jätkää peruna, että jotain tehtävä. Että sellaisia niin mahdollisuuksia kannattaisi näin, ja siihen niin kuin pitäisi keskittyä, ja sellaisen niin kuin jotenkin koneiston ja porukan niin kuin rakentamiseen, joka niin kuin välittää tämän viestin niin kuin ymmärrettävästi. Mm-hmm. Jatkoa Jukalle vaan ne vaihtoehdot. Niin. Ne pitäisi saada selkeäksi ja konkreettisiksi. Mikä on vaihtoehto Kiinasta tuotaville huonekaluille Eurooppaan, Suomeen myytävät sohvat ja tämmöiset? Ikea. Jokainen ymmärtää, että ei ole tässä mitään järkeä, että rahdataan, koska on työvoima ja joku polttoaine on niin halpaa, niin rahdataan ja sitten puhutaan ilmastonmuutoksesta. Tällaisia selkeitä vaihtoehtoja pitäisi, jotka minäkin ymmärrän, kun monimutkaisuus rupeaa olemaan niin suurta koko talouspolitiikassa. Saatikaan hallituksen tiedonannosta ei tavallaan niin mene paljon revi irti, mutta kun silloin kun rajoitetaan liikkumista. Mutta yritystuista, niin hyvähän ne ovat yritystä tukea teidän konkurssissa, mutta ei tämä puhuttele. Mutta sitten ihan tällainen konkreettinen vaihtoehto, että mikä on tälle ja monta asiaa. Aivan, tämmöisiä makrotason niin vaihtoehtoja. Niin, siis joo, koska sieltä syntyy sitten ne aha-elämykset, että joo, tämäkin olisi mahdollista. Joo, tosi hyvä, oliko tämä vielä? Nyt voidaankin oikeastaan varmaan puhua siitä hegemonian siitä, että miten niin kuin, tämä vastahegemonian kamppailu syntyy, miten ollaan, niin kuin, tunnistetaan sitä niin kuin, olemassa olevan järjestelmän vaikka niin, kiinnekohtia. Se on niin kuin tosi tärkeää, että mietitään, että ovatko ne niitä, joita me halutaan. Ja niin kuin vaikka itse tietäisikin, että ei, niin sitähän täytyy kommunikoida laajemmin. Meidän puhua niin kuin populismista ja tästä kriisistä. Niin populismi on niin kuin yksi esimerkki. Jota voidaan hyödyntää, jotta ymmärtää, miten hegemonia toimii. Ja nyt mä niin palautan meitä hieman niin taaksepäin tästä kriisistä vielä.
Eli pitäkää nämä niin kuin asiat ja aiheet mielessä, kun palataan näihin. Mutta nyt puhutaan hieman kuitenkin siitä, että miten niin kuin Lakaju alkoi tuottaa tätä niin kuin hegemoniateoriaa 80-luvulla thatcherismin aikaan, asui Lontoossa ja kommunikoi siellä niin kuin suuren joukon muitakin kanssa. Stuart Hall ja kulttuuriteoreetikko ja Dorin Massey, maantieteilijä, oli heidän niin kuin naapureitaan. Ja sieltä niin kuin syntyi niin kuin semmoista uutta ajattelua, jota ne alkoi kutsumaan tässä ehkä niin kuin, voin vähän provosoidakin teitä, niin postmarxilaisuudeksi. Ja tämä niin kuin lähti siitä, että heidän analyysi oli, että jos me keskitytään ainoastaan talouteen ja luokkaan marxilaisessa ajattelussa, niin me ajetaan niin kuin, me rajoitetaan sitä meidän niin kuin mahdollisuutta muuttaa maailmaa radikaalisti liian paljon, vaan että luokka pitää olla niin kuin, yksi niistä samaistumisen kohteista ja talouden kysymykset yksi niistä samaistumisen kohteista, mitä ihmisillä on. Että myös identiteetit on, niin muut identiteetit on merkityksellisiä. Ajatelkaa 80-lukua, jos pystytte sinne asti jotkut paremmin ottaa. Eli vaikeammin omasta kokemuksestaan tässä aika moninaisessa joukossa. Mutta silloin oli hyvin vahvoja muita liikehdintöjä. Nimenomaan siis rauhanliike, ympäristöliike, naisaate, erilaisten sukupuoliryhmien niin kuin liikehdinnät. Ja samaan aikaan niin kuin hyvin vahva thatcherismi, joka halusi hyvin konservatiivisesti ajatella, että meillä ei ole mitään yhteiskuntaa, on vain yksilöitä ja heidän perheitään. Ja kaikki tämä, niin kuin, mistä nämä liikkeet puhuu rauhasta sinne niin kuin moninaisiin identiteetteihin, niin tuntuivat olevan niin kuin vääriä. Ja niin kuin, thatcheriläisestä ajattelusta. Ja jotta niin kuin, muutos olisi mahdollinen ja thatcherismi pystyttäisiin tunnistamaan ja haastamaan, niin Lakan ja Muffen mukaan piti saada nämä eri liikehdinnät yhteen. Kaikki nämä hegemoniaa niin kuin, ja sitä asian tilaa ja valtaa pitäviä ja heidän ideologiaansa vastustavia niin kuin, liikehdinnät yhteen, jotta sitten saadaan niin kuin, riittävän laaja rintama. Eli yksi niin kuin vastaus, joka yhdellä liikkeellä yleensä oli näihin kysymyksiin, ei riitä, jotta me saadaan niin kuin, laaja niin kuin, rintama ja muutos. Tämä oli niin kuin, yksi tapa, jolla he kyseenalaistivat perinteisen marxilaisuuden, joka lähti siitä, että mennään vain talouden kysymyksistä ja vain tästä niin kuin luokka-identiteetistä, mutta he niin kuin tunnisti, että ei ihmiset enää ainoastaan tähän luokkaan samaistu ja että politiikkakin mediatisoituu jo siinä vaiheessa se oli näkyvissä. Ja sitä kautta niin kuin tulee tarve niin kuin luoda muitakin samaistumisen kohteita ja että puolue-identiteetit eivät enää periydy sukupolvelta toiselle ja näin edelleen. Että nämä uudet liikehdinnät on niin vahvoja, että ne saa ihmisiä mukaan ihan eri tavalla kuin perinteiset puolueet oli siihen asti saanut. Ja että niitä pitäisi sitten kanavoida tietenkin siinä tapauksessa niin kuin Thatcherin vasta sille poliittiselle voimille. No, pyrittiin tiedetään, että käytännössä kaksi puoluejärjestelmä ja hieman hankalaa sitten niin kuin saada muutosta millään muulla tavalla kuin saada valta työväenpuolueelle. No, tämä heidän ajattelunsa ei nyt sitten uinu sinne uuden työväenpuolueen niin kuin, teoreettiseksi niin kuin, taustaksi, vaan siihen otettiin gidensiläisyys ja se aiheutti myös paljon sitä, että se niin kuin, myös se tietty kapitalismin kritiikki, mikä oli sitten kuitenkin kuulunut myös Lakanille ja Muffelle, niin jäi sikseen, eli ikään kuin se uusi työväenpuolue toisti paljon thatcherismia eri tavoin, ja tästä johtuen ei muuta kuin hiljattain tässä Corbynin aikaa tietenkin niin tuo vähän radikaalimpaa ajattelua sinne
sinne Framille. Tämä oli niin kuin yksi juttu, mutta että se, että täytyy niin kuin luoda semmoinen laaja liikehdintä ja monia eri niin kuin merkitsijöitä tai sanastoja, jotka liittyy yhteen. Ja se, mitä mä haluan korostaa, on juuri näiden samain niin kuin sanastojen syntyminen ja uuden puheen, puhettavan vakiinnuttaminen niin, että siirrytään siitä terminologiasta, mitä se niin kuin hegemonia, mitä vastustetaan, käyttää uudenlaiseen sanastoon. Ja tätä on tietenkin nähty siinä esimerkiksi, miten vihreät puolueet, mutta niin kuin ylipäänsä vihreä liikehdintä, tämä on niin kuin vakiinnuttanut itseään uudella tavalla. Eli se niin kuin ympäristötietoinen sanasto on vakiintunut meille niin kuin paremmin. No toinen tämmöinen niin kuin vastahegemoninen poliittinen liikehdintä, mikä on syntynyt, on tämä oikeasti populistinen liikehdintä. No nyt munkin laklaavaissa kollegoissa on niin kuin, kahta näkökulmaa, että onko tämä oikeasti populistit oikeasti populisteja vai ei. Ja onks, voidaanko niitä edes tulkita tämän niin kuin hegemonian teorian kautta vai ei. Niin, en tiedä, onko teillä tästä näkemyksiä? Nyt heti vai? Niin. Kai se riippuu tosi paljon. Seisoo vai perustelenko nämä kaksi näkökulmaa? Kai se riippuu tosi paljon siitä, että mitä sä tarkoitat populismilla. Tarkoitatko sä sillä niin kuin suhtautumista esim. Maailmankauppaan vai niin kuin se, että se on poikkeuksellista. Että riittääkö esimerkiksi se, että on protektionistinen siinä, että se liike on vastahegemoninen ja sitä populistinen. Niin. No siis niin mun tulkinnassa tästä niin populismi on nimenomaan muoto. Se on semmoinen muoto, jossa yhdistyy tämmöinen vahva meidän tuottaminen ja sitten se niinku rajanteon tuottaminen. Ja nämä molemmat niinku affektiivisia prosesseja, että et teknokraattinen liikehdintä ei voi olla populistinen, vaan että pitää olla aina niinku tunteet mukana. Ja eli mun kaavio populismiin on niinku, populismi on yhtä kuin me johonkin affektiivisella niinku ryhdytettynä, eli me toiseen, niinku, että vaan niinku sinne tulee se potenssi, me potenssi affekti ja sitten plus raja potenssi affekti. Eli tämä on niinku se populismin kaavin perustuen Laclaun teoria. Mun mielestä se on niinku itsessään tyhjä, mutta se mitä niinku se populistisen liikehdinnän pitää tehdä, on täyttää se merkityksillä. Joten niinku hegemonia, joo. Niin, mennä siis tavallaan, että oliko se raja niinku ne suhteessa muihin, että sillä tavalla raja vai? Niin, mä nimenomaan haluan tehdä tätä rajaa me suhteessa muihin, koska mun mielestä siis ei pidä puhua demokraattisessa populismissa, ei pidä puhua niinku muista ryhmänä, että mitä vastustetaan, vaan asiasta, mitä vastustetaan. Eli niillä toisilla, joita me vastustetaan niin kuin ikään kuin poliittisesti, ei me niitä henkilöiden vastusteta. Me vastustetaan niiden vaatimuksia. Ja tietenkin oikeistopopulismissa se niin kuin rajapeto on rasismi. Ja silloin niistä tulee ryhmiä, joita vastustetaan. Mun mielestä niin kuin vasemmistopopulismissa, demokraattisessa populismissa, tämä voi olla muitakin kuin vasemmistopopulismia, mun mielestä ei, mutta näin. Mun tästä niinku, joustavammasta näkökulmasta se pitää olla vaan se asia, mitä vastustetaan. Eli tunnistetaan vaikka tässä niinku kapitalismi, uusliberalismi, mikä se nyt sitten onkaan. Ja vastustetaan niinku sitä asiaa ja totta kai sitä kautta myös niitä toimijoita. Mutta jos toimija ei niinku enää halua puhua ikään kuin tämän asian puolesta ymmärtää paremmin, niin eihän sitä henkilöä pakkoja. Ei sitä kannata vastustaa. Potentiaali enemmän. Niin, että
mieluummin saada se hänet niin omille puolille. Siitähän se tuli, että tulee meidän, mutta sinä haluat vastustaa, niin että sinä haluat puolustaa tätä uusliberalismia. Oikeasti kun näet valon, niin sitten olette käyty täällä meidän puolella tässä niin kuin, teessä. Eli, mutta useinhan se niin freimataan just me vastaan, mutta se on tämä oikeasti populismia, missä oleva niin kuin sisältö. Ja mun mielestä ne on vastahegemonisia liikehdintöjä, jos me ei tunnisteta sitä vastahegemonista logiikkaa näistä oikeista populistisista puolueista, me ei tunnisteta sitä niiden niin kuin potentiaalia juurruttaa esimerkiksi rasistinen ajattelumaailma laajemminkin. Ja samaan aikaan sitä, että ei kaikki ihmiset, jotka vaikkapa äänestää perussuomalaisia, niin ei sen rasismin takia niitä äänestä, vaan sen takia, että ne on kuitenkin pystynyt tuomaan sinne erilaisia elementtejä, joihin ihmiset samaistuu eri tavoin. Ja sitten mitä siinä käy, niin on tämä rasismin valtavirtaistuminen. Että ei se, niinku, se ongelma, ne nostaa erilaisia vaatimuksia ja ongelmia, siis vaikka kun perussuomalaisten niinku nousussa, se oli jätevesilaki. Se oli niinku ihan yksi konkreettinen selkeä juttu. Me ollaan puhuttu tästä, on kirjoittanut tästä sitä siinä Jätkätin juttukirjassa, joka ilmestyi 2017 vastapainolta. Eli tämä teoria, jos haluatte, ja analyysi perussuomalaista, joka pätee sitten tietenkin minkä tahansa poliittisen liikehdinnän analyysiin, niin lukekaa Jätkätin juttu, saa kirjastoista myös toivottavasti. Ja se niin kuin se ne hyvin konkreettiset selkeät, eli EU-vastaisuus oli sellainen asia, minkä niin kuin Soini onnistui niin kuin monopolisoimaan. Mä itse olen tietenkin EU-puolesta, koska mä olen tavallaan niin kuin EU-kasvatti, mutta tietenkin vastustan sitä niitä tiettyjä muotoja, missä EU, mitkä EU on vakinaistunut omaksi hegemoniakseen. Haluaisin nähdä erilaisen EU, mä en vastusta EUta sinänsä, mutta tässä Soini onnistui saamaan niin kuin itselleen ikään kuin tämän EU-vastaisuuden position. Ja sitä kautta voi ajatella, että sehän on tosi marginaalista, mutta hän on myös niin kuin tässä uudessa pamfletissaan, jälleen kerran tämä populismin pamfletti, mikä ilmestyi tammikuussa, mä oon analysoinut sitäkin Politiikkalehteen. Politiikkalehtihän on avoimesti verkossa luettava lehti nykyään, ja tämä artikkeli ilmestyi ihan pian. Niin hän siinäkin niin kuin korosti sitä, että koska hän oli se ainoa EU-vastainen siinä muiden niin kuin joukossa, niin hän sai enemmän niin kuin huomiota sen, niin näissä nimenomaan EU-vaalien aikaisissa debateissa. Eli tämä niin kuin minä vastaan, ja nimenomaan Soinin tapauksessa varmaan juuri minä vastaan muut, niin kuin logiikka antoi hänelle enemmän huomiota kuin mitä olisi muuten saanut. Eikö se vähän pienennyt sen kuitenkin niin kuin väyrysellä, että oli ihan väyrysellä sellainen EU-vastainen kepun sisäinen oppositio, millä se veti tavallaan niin kuin kepun sitten niitä EU-kriittisen kepulaiset, että oli sellainen niin kuin tavallaan niin kuin olemassa jo ennenkin sitä. Niin, ja on vasemmallakin ollut erilaisia niin kuin EU-vastaisia äänenpaineja. Mutta että hän, niin kuin, koska hän siellä Framilla ollessaan oli niin kuin ikään kuin ainoa EU-vastainen ääni, niin hän ammensi sieltä, ja nyt ollaan nähty, mitä niin kuin kepun kannatukselle on käynyt. Että sieltä on karissu sitten tätä porukkaa sielläkin perussuomalaisiin. Tämänkin vaatimuksen kautta, että jos ajattelee, että se, ne on vaan niin kuin rasistipuolueen, niin on se niin kuin, tai että ihmiset, jotka niitä kannattaa tai äänestää, on vain niin kuin, on rasisteja ensisijaisesti, niin ei siitä ole kyse. Siinä on tämmöinen, niin kuin, mun mielestä he niin kuin anti-elitismillään tai tämmöisellä niin kuin, ei niin kuin anti-helsinkiläisyydellään, mikä tietenkin on paradoksista nyt, että heidän puheenjohtajansa on niin kuin vahvan helsinkiläinen tohtori, mutta että paradoksit liittyy tämmöiseen niin kuin populismiin,
käy olemassa olevaan populismiin. Että se on, pitääkin ajatella, että se niin kuin moninaisuus, mitä tämmöinen niin kuin liikehdintä tuottaa, on se voimavara. Ja sama niin kuin pätee nyt sitten kaikkeen niin kuin vastahegemoniseen liikehdintään. Täytyy olla niin kuin riittävän moninainen, jotta saa niin kuin useampia henkilöitä samaistumaan tähän. Sitten on niin kuin kaksi tapaa ajatella tietty sitä, että miten me muutetaan systeemiä. Niin kuin yksi tapa on se, että meidän pitää olla itse vallassa, joten meidän pitää saada se valta itsellemme. Jos katsoo sitä perussuomalaisten nousua, niin sehän voi tunnistaa sen, että pitkään siinä meni ennen kuin he pääsivät valtaan. Silloinkin kun he pääsivät valtaan, heidän valtansa oli rajallinen niin kuin leikkaushallituksessa, joka ei ehkä olisi ollut niin kuin vaikka heidän mitenkään vahvoja talouspoliittisia analyysiä, niin ei ole kuitenkaan niin kuin sen soinivision mukainen hallitus. Tai tämmöisen niin kuin perinteisen vennamalaisuuden niin kuin siihen mätsäävä hallitus. Mutta näinpä siinä taas kävi, että he päätyivät tämmöiseen niin kuin hallitukseen, joka vie pohjan pois heidän omilta väitteiltään. No sitten, tai joiltain niiltä samaistumisilta, jotka ovat tärkeitä tämän vennamalaisuuden ylläpitämiseksi tai vähintäänkin vennamalaisuuden illuusien ylläpitämiseksi. No, eli tavallaan niin kuin meidän pitäisi päästä valtaan yksi juttu, mutta sitten se, että jos haluaa muuttaa systeemiä, niin sitten pitäisi saada se oma analyysi ja, tai yhteinen analyysi ehkä pikemminkin, ja tämä on Soinillakin se heikkous. Että pitäisi olla niin kuin tunnistaa muidenkin työ ja ajattelu ja saada niin kuin jalkautettua, ei vaan minisoineja, vaan niin kuin saatua laajennettua sitä ryhmää, joka puhuu sen niin kuin oman liikkeen puolesta. Sillä tavalla, että itse kokee olevansa niin kuin osa sitä jengiä. Ja tämä vähän sieltä jäi uupumaan ja sen takia sitten hallaamalaiset tulivat ja niin veivät vallan siellä. Heitä ikään kuin oli ainakin niissä, jotka halusivat tulla paikalle Jyväskylään silloin 2017, niin selkeästi enemmän. No, miksi? Osin siksi, että he olivat mobilisoineet siellä nettipalstoilla ja näillä ja tuottanut semmoista uutta ajattelua ja niin kuin valtavirtaistaneet käytännössä rasismia, misogyniaa, naisvihaa siis ja niin kuin monia muita tämmöisiä juttuja nettipalstojen kautta. Tietenkin hommafoorumi on niissä se olennainen ja tuonut sinne niin kuin tätä kautta paljon trolleja, mutta sitten myös niin kuin ihmisiä, jotka aidosti samaistuivat tähän juttuun. Tai pääsivät sitten samaistumaan siihen asiaan ja sitten se niin kun, siitä tuli legitiimimpää siitä, mitä heille siitä, mitä siellä sanottiin. No niin, eli pitää saada myös niin kuin se oma sanasto ja oma ajattelu vakiintumaan, jotta se muutos olisi mahdollinen. No mikä tilanne voisi olla sitten parempi kuin kriisi siihen, että se vakiintuu? Jos katsotaan vielä takaisinpäin sitä soinilaista perussuomalaista, niin sehän, heidän nousuunsahan liittyy nimenomaan vaalirahakouluun ja siihen, että vanhojen puolueiden valta kyseenalaistuu ja niin toimintatavat kyseenalaistuu. Ja silloin he pystyivät ikään kuin uutena puolueena nousemaan tämän kaiken yli. Ja sitähän me silloin ihmeteltiin 2011-2012, että näinkö siinä kävi, että koko tämä niin kuin, kriittinen tilanne meni sitten niin kuin perussuomalaisten pussiin. Se niin kuin äänestäjän liikkuvuus esimerkiksi tuossa hetkessä. No nyt tämä koronakriisi on tietenkin jälleen kriisi. Kriisi on aina mahdollisuus ja se on myös mahdollisuus niin kuin monenlaisille populistisille liikehdintöille. Eli nyt oli tämä oikeisto populistinen liikehdintä, joka muutti mielenmaisemaa, tuotti uutta hegemonista ajattelua, joka vaihtoehto hegemonista ajattelua, haasto olemassa olevan vakiintunutta hegemonia, esimerkiksi antirasismin niin kuin vahvaa perinnettä Suomessa, Pohjoismaissa yleisesti ottaen näin edelleen. Ja
ja vaikka se nyt sitten pelkkään rasismiin niin kiinnittynytkään, niin sitten se kyseenalaisti myös niin kuin niiden vakiintuneiden puolueiden valtaa. No että nyt sitten, jotta jokin niin kuin liikehdintä on mahdollinen, pitää tunnistaa ne kipupisteet mieluummin useita, joita nyt haastetaan. Eli nyt täällä on mainittu se ympäristö, ihmisten niin kuin luontosuhde, tosi tärkeä. Sitten taas tämä, että kuinka kapitalismi oikeastaan on jo niin kuin näyttänyt, että se ei toimi. Ja sitten samaan aikaan sille on tuotettu erilaisia vaihtoehtoja, osuuskuntaliikettä ja niin kuin kaikenlaista tämmöistä commons-ajattelua on, mutta ne on aika marginaalisia. Ja sitten tämä, vaikka ylipäänsä se, että puhuttiin siitä, että pitää tuottaa hirveästi kaikkea jossain muualla ja roudata sitä tänne, että niin kuin kierrätys ja näin erilaiset käytännöt, jotka haastaa lähtökohtaisesti sitä. Tai että siirrytään niin kuin vaihtamaan sen sijaan, että käytetään rahaa tai että jaetaan, annetaan pois näille, jotka myös niin kuin haastaa sitä, että meidän pitäisi tuottaa jonkinlaisia supertuottoja aina, kun me niin kuin mennään jonnekin nettipalstalle hankkiutumaan eroista tai vanhasta tavarasta tai näin edelleen, tai tehdään niin kuin, vaikka tällä hetkellä tietenkin, jos ajatellaan niin kuin Suomeen laajemmin ja sit, niitä erilaisia taloja, joita ihmiset omistaa jollain alueella, jossa ei niin kuin ole asuntokauppaa juurikaan. Ne on perinteisesti totuttu ajattelemaan sitä, että jos sä omistat jonkun talon, niin sun siitä pitäisi saada sitten rahaa ja pitää saada niin enemmän kuin se, mitä siihen on pannut. Ja tässä on niin kuin hiljattain puhuttu juuri siitä ongelmasta, että eihän niillä ole semmoista, niillä on niin kuin käyttöarvo, mutta ei kukaan halua antaa rahaa jostain talopahasesta, jossa oli se sitten hyvässä kunnossa tai huonossa kunnossa, ei sen kukaan halua mennä. Niin se, että sitten niin kuin tämmöinen omistaja kapitalisti ajattelee, että sen pitäisi saada siitä paljon rahaa. Mutta oikeasti, jos se vaan annettaisiin pois, kun siinä oli kuitenkin jo asuttu ja niin kuin vuosikausien asuminen itsessään, ihmiset niin kuin muualle, että ne, jotka eivät omista, niin nehän maksaa vuokraa. Niin nämä menetykset, joita siihen nyt sitten liittyisi, että joutuu luopumaan tästä talosta, niin ne voisi ajatella semmoisen jo maksettuna vuokran. Niin kun ajattelee asioita uudesta näkökulmasta ja siirtyy pois siitä niin kuin, tuoton saamisen ajatuksesta. Ja että se niin kuin tuoton välttämättömyydestä ja sitten sen niin kuin omistuksen välttämättömyydestä. Niin sekin voisi olla, että ajatellaan enemmän sitä käyttöä ja käyttöarvoa, mikä näissä on. Ja kenelle siitä voisi olla käyttöarvoa ja ajatellaan uusia tahoja. Että tämä kriisi siinäkin, kun on niin kuin näitä liikkumisrajoituksia tehty ja saatu niin kuin hyvin epätasa-arvoisesti totta kai niin kuin ihmisiä tekemään etätöitä niissä töissä, joissa tätä voi tehdä, niin antaa mahdollisuuksia uuteen ajatteluun. Ja sitten se, että laajentaa tätä niin kuin vaikkapa ajattelua juuri siihen, että tunnistetaan se epätasa-arvo, mikä syntyy siinä tilanteessa, että jotkut joutuvat kohtaamaan päivittäin ihmisiä, jotka ovat niin kuin riski omalle terveydelle. Niin tästä pitäisi puhua. Niin kuin, tämän asian esiin nostaminen olisi niin kuin merkityksellistä. Ja se, että minkä takia he joutuvat niitä kohtaamaan ja sitten niin kuin nostaa vaikkapa hoiva-alojen arvostusta sitä kautta, että he joutuvat tässä riskiin. Tällä hetkellähän juuri näitä aloja niin kuin, katsotaan niin kuin alemmaksi tai että mietitään, että millä tavalla me saadaan sitten niin kuin, miten voisi tukea näitä aloja, joissa altistumisia koronalle tapahtuu enemmän. Ja ylipäänsä tämä niin kuin kuluttamisen juttu. Eli monia tämmöisiä erilaisia niin kuin, merkitsijöitä, joista Laclau ja muut puhuu. Eli tavallaan kiinnekohtia siinä niin kuin uudessa ajattelussa tuottamalla
me saadaan niin kuin, haastettua sitä olemassa ollutta olevaa vakiintuneiden merkitsijöiden kiinnekohtien joukkoa. Eli se, että me ollaan totuttu ajattelemaan tietyllä tavalla erilaisista asioista. Nyt me tuotetaan semmoisia vaihtoehtoisia kiinnekohtia ja kyseenalaistetaan nämä aiemmat. Eli että mikä nyt oli oikeasti tärkeää. Ja näitä vaihtoehtoja rummuttamalla eri tahoilla, niin on mahdollista saada muutos. Se ei välttämättä sitten tuo tosiaan, niin kuin tässä Soinin tapauksessa, niin se ei tuo välttämättä valtaa itselle ja sille omalle organisaatiolle, jonka joku voi vallata milloin vaan, eikö vaan. Niin, mutta et sillä voidaan saada niin kuin laajamittaisempi muutos. Että en mä tiedä, sitten, kun mun lähtökohta on se, että populismi on sinänsä niin kuin vastahegemonian muoto. Eli se niin kuin riippuu niistä toimijoista itsestään, mitä sisältöä sille annetaan. Et ei ole mitään välttämättömyyttä mun mielestä, että miksi populismin pitäisi olla oikeistolaista tai vasemmistolaista. Ja ylipäänsä tämä niin vastakkainasettelu ei ole hirveän merkityksellinen monille ihmisille. Se pitää, niin kuin, jos sitä haluaa käyttää, niin uudelleen merkityksellistää. Ja sillehän voi antaa niin kuin, jonkun ihan muun nimen. Ja Laclau puhuu myös siitä nimeämisen merkityksestä ja nimeämisen vallasta. Eli siitä hänen esimerkkinsä usein on tälle hegemoniallekin ja niin kuin yhteen tulemisille ollut lokakuun vallankumous ja usein niin kuin vaatimukset leipää, rauhaa ja maata. Ja se, että nämä niin kuin kolme vaatimusta saatiin yhteen ja niin kuin, systemaattisesti toistettua vaatimuksina. Eli niin kuin nyt yksi kysymys teille olisi, että mitkä voisi olla niin kuin kolme vaatimusta niin tässä koronakriisin aikana, mitkä ovat ne, mitä me nimetään. Ja tämän takia siis se perus niin kuin, politiikka lähtee niin kuin semmoista perusyksiköstä kuin vaatimus. Ja se ei lähde identiteeteistä, vaan se tietenkin lähtee siitä, että niin kuin samaistutaan näiden vaatimusten kautta. Siis ei identiteetti itsessään ole niin kuin politiikkaa, ellei sitä politisoida. Ja identiteetti itsessään on tosi ongelmallinen. Sen takia usein laitetaan Laclau ja nyt tämmöisiä, se on vaan sitä identiteettipolitiikkaa niin kuin, lokeroa, niin nyt on puhuttu kauheasti identiteettipolitiikasta ikään kuin vaihtoehtona progressiivista. Ei se ole progressiivista. On progressiivista puhua vaatimuksista, jotka voisit synnyttää identiteettejä tai jotka kumpuaa joistain aiemmista samaistumisista. Ja kun ne artikuloidaan vaatimuksiksi, niin siinä vaiheessa tehdään sitä politiikkaa ja tuotetaan, kun linkitetään yhteen, tuotetaan niin kuin uutta hegemonista liikehdintää. Kun niiden vaatimusten niin kuin kohde, se mitä vastaan nämä vaatimukset on artikuloitu, tunnistetaan, niin silloin me puhutaan niin kuin vastahegemonisesta liikehdinnistä, joka tunnistaa sen ongelman tai ne ongelmat, sen moninaisen niin kuin hegemonisen konstruktion tai systeemin, mitä sitten vastustetaan, johon sitten liittyy tosiaan niin kuin toisiinsa linkittyen erilaisia paradoksisiakin juttuja, niin kuin luontosuhteen ja kapitalismin ja niin edelleen. Yeah. Se ei jossain vaiheessa puhut siitä niin kuin tästä hegemoniasta ja näistä identiteetistä ja kuinka se niin kuin, sellainen työväenluokkainen identiteetti on niin kuin jotenkin kriisissä ja sitten on tullut tällaisia uusia. Mä oon niin kuin miettinyt, että pitäisikö siinä niin kuin jotenkin, että onko se niin kuin oikea niin kuin strategia nostaa kädet pystyyn sen työväenluokkaisen identiteetin niin kuin kriisin edessä, vai pitäisikö siitä niin kuin päinvastoin takertua siihen ja ajatella niin kuin, että se on niin kuin tavallaan se sateenvarjo, joka niin kuin
pitää sitten niin kuin kuitenkin sisällään nämä kaikki niin kuin ympäristöasiat ja naisten tasa-arvon ja seksuaalisen tasa-arvon ja että ne, niin kuin, ne pitäisi niin kuin vahvasti sitoa sen niin kuin työväenluokkaisen identiteetin ja sen niin kuin arvojen ja agendan niin kuin taakse. Että sehän on sitä niin kuin niiden kokoamista ja niin. Sitten niiden päälle niin kuin luoda tämä niin kuin yhteinen identiteetti. Ja on niin kuin yksi porukka, joka niin kuin tekee sen. Että nyt tuntuu niin kuin, että se hajoaa näihin, että tämä, niin kuin, tämä nykyinen identiteettipolitiikka niin kuin, tavallaan niin kuin hajottaa ja pirstoo vaan niin kuin ihmiset niin kuin pieniin porukkoihin, jotka ajaa sitten niin kuin tosi kapeasti niin kuin yhtä asiaa, että suojelee vain ja ainoastaan sitä liito-oravaa ja unohtaa sen niin kuin ympäröivän maailman, joka kuolee siitä ympäriltä niin kuin kapitalistin tuloksena. Ja et pitäisi saada nämä niin kuin ymmärtämään se yhteinen. Niin, sun analyysi on aivan oikea, mutta se vastaus on tästä mun post-marxilaisesta niin kuin teorian taustasta väärä. Okay. Koska ei kukaan, joka suojelee sitä liito-oravaa, halua nyt sit yhtäkkiä tunnistaa olevansa työväenluokkaa. Ja se työväenluokka ei välttämättä se liito-oravan suojelijalle nyt sano mitään. Sen takia niin kun, perinteinen marxilainen liikehdintä on ajanut itsensä niin kun umpikulmaan mun mielestä. Ja pysyy aika pienellä. Koska se on hirttäytynyt siihen ajatukseen siitä työväenluokasta, jonka pitäisi sitten koota kaikkia dominoida. Ja Lacan ja Murphyn vaihtoehto silloin 80-luvulla oli, että siirretään se työväenluokka yhteisenä nimittäjänä yhdeksi nimittäjäksi näiden muiden joukossa, jolloin me saadaan useampia vaatimuksia Framille, useampia samaistumisia. Sitten keksitään joku yhteinen nimi tälle, joka voi sitten kantaa sitä koko porukkaa. Se yhteinen nimi on siis vastaus sille yhteiselle vastustettavalle asialle, niin kuin se silloin oli se thatcherismi. Okei, eli otetaan se, että meillä täytyy olla näillä kaikilla luokilla jotain yhteistä. Oletettavasti se täytyy olla jotenkin... Ei! Nimenomaan ei! Ei, niille ei pidä olla mitään muuta yhteistä kuin se vastustettava asia. Niin, se on niille se yhteinen asia. Mutta se vastustettava asia on monissa... Monilla eri tavoin niin kuin merkitty, niin kuin luonnonsuhteet ja kapitalismi, joka ei välttämättä niin kuin automaattisesti... Se on merkitty eri tavoilla, mutta se on kumminkin yhteinen. Se täytyy aktuaalisesti olla jotenkin materiaalisessa maailmassa esillä. Mikä on aktuaalinen sille... materiaalinen maailma, jos puhutaan samaistumisista ja vaatimuksista? Liito-orava tietää sen, kun se menettää kotiinsa. Niin, mutta ja siis... tavallaan... Materialismin pääpointti ei ole tietenkään se, että pakotetaan ihmiset hylkäämään niiden oma arvomaailmansa, vaan idea on ymmärtää yhteiskuntaa systeemissä, jossa on paljon erilaisia ihmisiä, paljon erilaisia intressejä ja paljon erilaisia tapoja nähdä erilaiset asiat, jotka muuttuu ympäristössä ja ihmiskunnassa, mutta ne kaikki noudattaa tiettyjä lainalaisuuksia. Esimerkiksi sen suhteen, että ei ole täysin sattumaa tai ideologiaan pohjautuva se, että mitä varten asunnonomistajat ei voi ajattele, että ne maksoi etukäteen vuokraa. Se liittyy hyvin vahvasti asuntojen rakentamiseen ja asuntojen ostamiseen, että niitä ei mietitä vaan pelkkänä niin kuin etukäteen maksettuna vuokrana. Se liittyy siihen, miten meidän yhteiskunta rakentuu taloussysteemien ympärille. Ja sitä varten se yhteinen luokka ei sitä pakko sanoa työväenluokaksi. Mutta joka tapauksessa sen täytyy jossain määrin ymmärtää siihen taloudelliseen materialistiseen realiteettiin ja siihen yhteyksiin, jos niillä halutaan olla jotain yhteyttä. No tässä ne näkisi sen erilaisen. No tässä koronakriisissähän meillä on niin kuin erittäin materiaalinen haaste, terveys. Ja se, niin kuin, että kuollaanko me tähän ja kuoleeko meidän läheiset tähän tautiin vai ei. Ruotsissa tämä on ratkaistu sillä tavalla, että uhrataan niin kuin, sukupolvia, nämä vanhimmat
vanhukset, niin kuin jostain siellä, josta siellä puhutaan, sen eteen, että niin kuin kapitalismi, vaikka tässä niin kuin merkityksessä, eli yhteiskunta kaikki ne toimintoineen voi niin kuin suurin piirtein normaalina jatkoa, vaikka se oikeasti normaalina jatkoa Ruotsissa, mutta kuitenkin. Ja että ei tehdä semmoisia niin kuin lakeja, joilla sitten voisivat nämä ihmiset, jotka eivät ole riskiryhmiä päässeet töihin, niin saada enää rahaa jostain niin kuin vakuutuksesta tai niin kuin yhteiskunnalta, johon maksaa veroja ja näin. Eli niin kuin me voidaan, niin kuin, tämähän on erilaisia niin kuin tapoja ajatella sitä, mutta nyt me ollaan niin kuin tunnistettu tässä semmoinen, että niin kuin vaikka kansanterveys, joka on niin kuin keskeinen nimittäjä tässä kriisissä. Ja se on hyvin materiaalinen. Niin kuin ne asiat, jos me puhun, niin kuin, eivät ole ei-materiaalisia. Ne ovat hyvin materiaalisia kaikki. Ja sekin systeemi, missä niin kuin, tässä niin kuin, maalaisympäristössä taloja on niin kuin, rakennettu sukupolvesta toiseen, niin totta kai niihin on kustannuksia sidottu, mutta mikä on niiden merkitys nyt? Ja se vähän eri asia, että puhutaan sitten jostain kerrostaloista, niin kuin, jotka on juuri rakennettu ja niin edelleen, jossa yhä on ikään kuin työn ja materiaalin niin kuin, liittyvä arvo kiinnitettyinä. Eli voidaan ajatella sitä, mikä niin kuin meidän aikajänteet tässä on ja näin edelleen, mitä tapahtuu 70-luvun kerrostalo joudutaan purkamaan, koska sitä ei ole rahaa korjata. Mutta että näin, niin kuin, nämä ei ole siis niin kuin yksinkertaisia asioita. Ne on kaikki materiaalisia asioita. Ja nekin ihmiset, jotka asuu siellä kerrostalossa, siellä saattaa olla hirveä määrä koronasairastuneita tyyppejä, sitten siellä on muutamia riskiryhmäläisiä. Heidän pitäisi päästä sieltä pois näihin taloihin, jotka on autioituneita niin kuin ympäri Suomea. Tämä olisi niin kuin yksi tapa niin kuin ratkaista tämä ongelma. Meidän pitää tunnistaa se ongelma. Se, mitä mä niin kuin itse siis tosiaan olen pikemminkin post-marxilainen tästä taustastani johtuen kuin marxilainen. Enkä myöskään usko siihen, mitä aikaisemmin sanoin siitä determinismistä. Eli ei ole mitään erityistä syytä, miksi meidän pitäisi vaan luottaa siihen, että kapitalismi kaatuu kuitenkin. Vaan meidän pitää aktiivisesti itse yrittää tehdä parempaa maailmaa kapitalismin ja muun tasa-arvon näkökulmasta. Ja jos me laitetaan niin kuin tämä luokkatasa-arvo ensisijaiseksi, niin silloin me loukataan suoraan niitä toisia, jotka kokee, että luokka on vain yksi osa heidän identiteettiä. Ja sitten me sanotaan, että me ollaan se luokka-identiteetin niin kuin vartija, joten me päätetään, että miten tämän niin kuin, liikehdinnän pitäisi syntyä. Sillä ajetaan niin kuin se koko bussi ojaan. Koska siellä syntyy semmoinen kapina, että ne muutkin haluavat niinku tulkita tätä ja näin edelleen. Sen takia se yhteinen niinku, slogani voi olla silleen, terveyttä kaikille tai jotain tämmöistä. Ja sitten se terveyttä kaikille, siellä tunnistetaan se, että miten luokkatilanteet esimerkiksi niinku, aiheuttavat valtavaa epätasa-arvoa ja sitten se omistajuuden niinku, epätasa-arvo. Joillakin on mahdollisuus mennä maalle eristäytymään sinne niin kuin koronakriisin tapauksessa. Ja näin edelleen mökkeihinsä tai johonkin. Pääsetäänkö heidät sinne vai ei, se on sitten tämä viime keväinen debatti. Mutta et sitten nämä niin kuin eri, voidaan tunnistaa sitä luokkaa näissä eri jutuissa, totta kai. Mutta samoin me voidaan tunnistaa vaikka sukupuolten välistä tasa-arvoa näissä eri jutuissa, mukaan lukien luokka. Ja se, mihin vasemmistolaiset liikehdinnät ympäri Eurooppaa, josta mä tiedän enemmän, mutta käytännössä varmasti ympäri maailmaa, on kaatunut, on tämä, että miehet haluaa määrätä, että miten näitä asioita tulkitaan. Ja antaneet sille, sori vaan, mutta tästä on tutkimusta. Esimerkiksi Podemos. Erinomainen esimerkki siitä, kuinka naiset on ajettu nurkkaan
kun joku tulkitsee marxilaisuutta paremmin kuin toiset, nämä naiset. Ja siellä on muitakin käytäntöjä, joilla tätä on tehty. Tutkimukset, joita Johanna Kantola ja Emanuele Lombardo on siellä tehnyt, niin on paljastanut, että siellä sitten mennään kaljalle sen kokouksen jälkeen. Mies porukalla, naiset lähtee kotiin hoitamaan perhettään, koska ne miehet eivät mene hoitamaan perhettään, jonkun täytyy mennä. Ja siellä tehdään sitten päätöksiä siitä, että miten nämä niin hommat oikeasti toimii. Tuossa on kyllä perusmarksalaisuuden tai ehkä sellaisen luokkareduktionismin yksi suuri ongelma on ensinnäkin olettaa, että identiteetti on idealistinen ja sen jälkeen sivuuttaa se ei-materialistisena. Se on täysin ristiriidassa niin kuin historiallisen materialismin kanssa, että missä helvetistä se identiteetti sitten on syntynyt, jos se on idealistinen ja me ollaan materialistisia. Totta kai niin kuin eri identiteetti- ja intressiryhmät on materiaalisesti relevantteja ja aiteja, ne täytyy ottaa huomioon, ja sehän on niin kuin, että keskeisin asia mun mielestä kaikessa marxismissa nimenomaan ottaa esille ja huomioon ne sisäiset kontradiktiot ensin ennen kuin siirrytään se luokkataisteluun. Ei voida olettaa, että ihmiset identifioituu luokan perusteella, jos niitä luokan sisällä sopsitaan muilla perusteilla. Niin, mutta kyse taas ei ole se, niin kuin, se ihmisten identifioituminen joinakin. Tässä esimerkissä ne naiset, jotka sitten menivät sinne, niin, niin kuin, identifioituu sen perheen kautta. Jonkun täytyy olla siellä. Ja sitten myöskin, niin kuin, että ne miehet vaan ei satu identifioitumaan tästä. Mä olin mun kavereiden luo tässä saunomassa eilen illalla, ja te varmaan puhutte täällä erilaisista asioista, mistä saunataan, mutta sitten mun ystävän kanssa me niin kuin ihmetellään sitä, että miksi mies istuu sohvalla, kun kotityöt on tekemään. Niin kuin tämmöisiä asioita, jotka eihän ne lähtökohtaisesti ole naisten hommia niin kuin tehdä, mutta jostain syystä vaan joku niin kuin tekemään. Tämä on pieni feministinen puheenvuoro tässä. Mutta siis ei se nainen niin kuin identifioidu naisena, että minäpä teen nämä hommat, vaan että on vaatimus, joka on niin kuin, esimerkiksi tiskit, on niin kuin vaatimus, ja joilla kuilla tämä vaatimus resonoi, toisilla ei, ja se ei tule niin kuin heidän niin kuin sukupuoli-identiteetistään, että se resonoi, vaan se tulee heidän niin kuin henkilökohtaisesti jostain, ja se sattuu olemaan niin, että se kasaantuu usein naisille, että se tiskivuori alkaa ärsyttää enemmän kuin miehiä. On joitain miehiä, joita tiskivuori ärsyttää, haluaisin mielelläni sellaista. Mutta jopa tekisi asialle jotain. Yksi tuohon aiempaan mietin, kun sanoit, että ne pitäisi olla niinku yhtenä siinä jonossa, eikä mikään tällainen niinku rinnakkaisia. Ettei siellä niinku päällä olisi tällaista niinku luokkaidentiteettiä, tulevaa luokkaidentiteetti. Miten ne sitten löytää nämä? Nythän me ajatellaan, että ympäristöasioissa niinku identifioidutaan niinku monesti niinku tällaiseen vihreäseen liikkeeseen ja muuhun. No, niillähän on kuitenkin niinku ihan eri ratkaisut. Niinku. Eihän siinä löydy mitään yhteistä ratkaisua. Nehän on tällaista uusliberaalia vihreätä teknologiaa ja tällaiset ratkaisut. Mihin se johtaa se, että mennään vaan siihen yhdeksi rinnalle? Mä en näe niinku siinä, että siinä on, mun mielestä pitäisi nimenomaan niinku vahvistaa sitä niinku luokkaidentiteettiä, ja sitä kautta myös tulee se niinku sitä kautta tulee myös ne niinku ratkaisut niinku tää luokkataistelu. Niin se on paljon yksinkertaisempaa tietenkin sillä tavalla, että koska sulla on se niinku ikään kuin ratkaisu valmiina, mutta tää niinku ajattelu, tää antideterministinen ja niinku postmarxilainen ajattelu, niin siinä ei ole valmiita ratkaisuja, vaan eikä ole valmiita vaatimuksia, vaan vaatimukset jatkuvasti artikuloituu, tilanteet muuttuu, siinä ne puhuu nimenomaan, että ne on siellä rinnakkain, niin se on chain of equivalence, eli niin kuin tasa-arvon suhteessa
toisiinsa. Ja tasa-arvoisina nämä eri niin kuin, vaatimukset, joita nämä ryhmät tuottaa. Ja sitten voi toki kuulua niin useampaan ryhmään. Eihän kaikki halua ainoastaan rauhaa, vaan niin voi haluta rauhaa ja luokkatasa-arvoa tai rauhaa ja sukupuolitasa-arvoa ja niin edelleen. Eli nyt niin kuin, tämä logiikka, jolla niitä eristetään eri ryhmikseen, on sama logiikka, jota väitöskirjaohjaajani Aletta Norval, joka tutki Etelä-Afrikkaa, kun sattui olemaan sieltä kotosta. Sama logiikka, joka toimii apartheidissa. Eli me irrotetaan erilleen nämä ryhminä. Ja tämä ratkaistaan ongelmia ilman työpääoman ristiriidan ratkaisemista. Siis tämä, että me nähdään niinku erillisinä ryhminä ja toisistaan erillistettyinä. Ja vielä annetaan niille erilainen, niinku, erilaiset oikeudet siellä niinku Etelä-Afrikan apartheid-systeemissä. Niin se piti vallan niillä vallanpitäjillä. Eli meidän nimenomaan niin progressiivisen liikehdinnän pitäisi nimenomaan haastaa identiteettipolitiikka sinänsä. Ja puhua siitä, että meillä on erilaisia vaatimuksia, jotka sitten resonoi, jotka täytyy tuoda tähän niin kuin yhtäläisyyden ketjuun, tasa-arvoiseen ketjuun. Ja sitten niistä synnytetään uusi ratkaisu, uudet yhteiset niin kuin nimittäjät. Ja näiden niin kuin yhteisten nimittäjien ja sen niin kuin, jota kautta niin kuin tähän liitetään, niin voidaan ratkaista tämä. No, Lacan puhuu siitä, että niin kuin, kun yksi erityinen näistä ryhmistä nousee muiden yläpuolelle, niin sehän voisi olla, niin kuin sä voit lukea sitä sillä tavalla, että se on se luokka. Et kun luokka nousee tämän kaiken yläpuolelle, luokka menettää aiemman partikulaarin merkityksensä ja tulee niin kuin universaali käsittely. Anna se on just kohta puheenvuoro. Ja sitten se on se, koska nämä kaikki muut asiat artikuloidaan sen kautta, niin se ei enää voi olla se sama luokka kuin mitä se alun perin oli, vaan se on niin kuin niin täynnä niitä muita eri vaatimusten sisältöjä, että siitä puhutaan niin kuin tyhjänä merkitsijänä. Tuo on ihan pöliä nimi. Mutta siinä teoriassa empty signifier on tämä yhteen. Tyhjä merkitsijä ei siis oikeasti ole tyhjä, vaan ylitäynnä. Se on niin kuin over-invested, eli niin yli-investoitu niillä, niin kuin, tai niin kuin, täytetty niillä aiemmilla merkityksillä. Joten siinä tapauksessa luokka ei enää ole se partikulaarinen vaikutus. Se on riski, jos haluaa erityisesti korostaa tätä niin kuin luokkaa. Ensin ei kannata tehdä, koska sitten voi mennä ikään kuin se luokan partikulaarinen niin kuin pointti kuin pesuveden mukaan. Eli ei ole marksilaisen liikehdinnän intressissä laklaajan. Pitää nostaa luokkaa sinne ylös. Et se oli huomioida. Okei, sulla ja sulla. Ihan selvennyksen vuoksi kysyn siis. Eli siis viittaisitko täällä sitten ehkä jonkin lailla sellaisen juttuun, että jotkut on verrannut tällaisia 1800-luvun identiteetti- ja luokkaliikkeitä, että ne on selvästi erilaisia kuin mitä oli esimerkiksi Ranskan vallankumouksen tasavaltalaisliike, jossa ei ollut mitään selvää identiteettiä, vaan se oli melko puhtaasti tämmöinen asiakilo. Että siihen liittää tasavaltalaisuus ja tilanteista vapauttaminen ja niin edespäin. Teknisesti se alkoi jo kolmannen säädyn identiteetistä, mutta sitten se ei todellakaan ollut mikään poissulku, että siihen liittyy aatteelliseksi niin edespäin. Ja tietysti niin joku tämmöinen moderni vasten, joku tämmöinen, että kehitettäisiin korkeinta tai tämmöinen kansalaisen identiteetti, että siihen liittyy monenlaisia kansalaisia. Toinen kysymys, mitä mä jäin miettimään vähän enemmän, minkä takia me ei oltaisi ihmisiä vastaan vaan vastaan? Tai vielä syvemmin, mitä edes tarkoittaa olla asia vastaan, olla ihmistä vastaan?
onko asiat jotain kummituksia, jotka lentelee ympäriinsä. Mä ajattelin, että tässä on lähinnä siis ympäristöasiaa, ilmastoasiaa. Niin. Eli siis jos se teknisesti ja asiapohjalta se olisi hyvin yksinkertainen asia ratkaista. Me tiedetään tasan tarkkaan, mitä pitää tehdä ja miksi. Ongelmassa on muodostunut ihan yksinomaan jotkut ihmisryhmät, jotka käyttää paljon valtaa tämän asian niin kuin torppaamiseksi. Niin, siis tokihan niin kuin ikään kuin valtaa pitäjiä vastaan voi olla. Mutta se, että jos sä alat niin kuin vastustamaan niitä ihmisiä, jotka sattuu olemaan semmoisessa vaikka subjektipositiossa, että he joutuu työkseen matkustamaan lentäen paljon. Niin vastustatko sä niitä ihmisiä ihmisinä vai vastustatko sä sitä logiikkaa, mikä siellä on taustalla? Niin mun mielestä pitää niinku vastustaa nimenomaan sitä logiikkaa, vaikkapa tässä on niinku, voi olla työnantaja. Mä itse niinku tuun Joroista, joka on Varkauden naapurikaupunki, ja sieltä on myyty paljon erilaista niinku tekniikkaa, automaatiotekniikkaa eri puolille maailmaa. Niin ne tyypit, niinku, jotka oli näissä firmoissa töissä, niinku joutuu matkustamaan paljon. Ei se ole se, että he on niinku rikkaita tai jotain. He joutuivat vaikka korjaamaan sit niitä automaatioita siellä ties missä, ja matkapäiviä kertyy tosi paljon. Ja me voimme niinku niitä ihmisiä sinänsä vastustaa, jotka lentää, vaan sitä logiikkaa, jolla lennätetään ihmisiä niinku pienemmästäkin syystä ympäriinsä maailmaa. Tämähän on kyseenalaistunut tässä koronan myötä. Ei enää haluta lennättää ihmisiä. Mäkin olen vastaväitöskomitean niinku etänä Hollantiin sen sijaan, että mä menisin paikalle pari viikon päästä. Tämä on se esimerkki. Jos haluat vastustaa jotakuta, joka lentää paljon, niin pitää vastustaa mua. Niin. Mutta ajatko siitä mitään järkeä? Ei siinä ole mitään järkeä. Se systeemi vastustamissa on enemmän järkeä. Sitten sä vastustat muita, niin sä voit olla siinä sun omassa pikkukuplassa ja omassa pikkuliikehdinnässä. Ja ne muut kaikki on siellä, että hei, toi vastustaa meitä. No. Ei ne ota vakavasti sitä, mitä sä sanot. Joo, mä tiedän, siis se on just se ongelma tavallaan, joka on ilmastokriisin taustalla, eikä oikein ihmiset niinku ilmestyvät vaan ihmetellistä. Siis mä oon ite ammattikuski. Ja mä ajan raskasta ajoneuvoa työkseni. Niin. Ja joku voisi ehkä sanoa, että eikö susta tuntuisi pahalta, jos joku vastustaa ammattikuskia. Siinä vaan se, no ehkä tavallaan, eikö musta pitäisikin tuntua pahalta? Tai siis, miksi mä haluan erottaa tämän niinku duunin itsestäni? Tää on ehkä totta, että niinku tavallaan systeemi pakottaa mua siihen, mutta eikö se mun moraalinen velvollisuus voi samalla tavalla niin ottaa vastuun siitä, että mä oon lähtenyt siihen mukaan. Joo, mutta sitten jos poliittinen liikehdintä vastustaa sua ammattikuskina, niin sehän on eri asia kuin tuntea pisto sydämessään. Ja se, että ihmiset joutuu semmoiseen hankalaan tilanteeseen. Mä oon samaa mieltä, että niitä pitää joutua hankalaan tilanteeseen. Mm. Ratkaisu ei ole. Mä annan puheenvuoroja kohdassa myös. Näin. Mutta sitten toinen tässä sulla on niinku identiteetti. Niin mä niinku en tykkää sanasta identiteettiä. Jos niinku voisi mitenkään välttää kaikkia keskustelua, niin identiteetti, josta ei ole puhuttu. Siis subjektipositiointi on hankalia, mutta siinä on sentään se, että se ei ole pysy vakainen. Se on sentään niin moninainen. Et siellä on subjektipositiossa tässä tämä vaikka modernislainen. Niin nainen niin on erilaisissa subjektipositioissa ja käy vaikka töissä jossain ja niin edelleen. Et on erilaisia vaatimuksia, jotka niin kuin, sulle muistuttaa sitä, että sun, niin kuin, sä identifioidut näiden kautta. Ja et niitä vaatimuksia on useita. Et se on vain yksi. Identiteetti niin kuin itsessään niin kuin kuulostaa hyvin niin fiksatulta ja kiinteiltä ja niin kuin samalta, kun oikeasti tämä niin kuin muuttuu. Koska sinähän voit alkaa luomuviljelijäksi hetkinen minä hyvänsä. Ja silloin sinun ammattikuski-identiteetti niin kuin, ups, häviää. Ei ole kyllä niin pitkään tästä. Mutta samalla tavalla niin kuin, joo, ne niin kuin identiteetit, mutta samaistumiset, joista mä puhun, niin ne on niin kuin niiden vaatimusten asioiden kautta, mutta ei myöskään sillä tavalla, että ei se ole myöskään mikään neutraali, koska niin kuin sanoin,
populismissa ja sitä kautta niin kuin kaikissa liikehdinnöissä täytyy olla affektiivista. Et se niin kuin samaistuminen on affektiivista. Identiteetti itsessäänkin voi olla vain niin kuin sosioekonominen niin kuin lätkä, jonka sosiologi sulle antaa. Mua kiinnostaa kanssa, mikä se on siinä vastaavaisiin ekaan kysymykseen? No se oli just tämä, mikä mä äsken sanoin. Okay. Eli että jotta se olisi muutakin kuin teknokratiinen vaihtoehto, niin sen täytyy kuitenkin niin kuin saada ihmisiä samaistumaan. Mutta se ei tarkoita sitä, että nousee jostain syvistä identiteeteistä, jotka on jo koettuja ja näin edelleen. Vaikka joku haukolaisuus tai joku tämmöinen, joka olisi niin kuin, aina sulla ollut, vaan että tokihan niin kuin nykyään ymmärretään, että joku kesähaukolainen voi ajatella itsensä niin kuin haukolaisena ja samaan aikaan vaikka tamperilaisena ja niin edelleen. Että se on niin kuin moninaista ja liikkuvaa, kun se ei enää käy kesää viettävässä haukolassa. Voi kokea olevansa yhäkin haukolainen niin jossain, jollain tasolla, mutta sitten myös jotain muuta. Eli nämä on niin kuin moninaisempia, mitä edes ymmärrettiin vaikka. Tai ennen sitä. Saat sitten ennen sitä. Okei. Okay. Joo, hyvä. Tämä on muutamia pointteja, joita mä tässä itse ajattelen. Siis ajatellaan siis, että marxilainen ajattelu lähtee ikään kuin siitä, erityisesti siis, mä puhun nyt siis kapitalistisesta järjestelmästä, siis tällainen tuotantojärjestelmä, joka ottaa siis sellaisen yhteiskunnallinen suhdeverkosto, joka asemoi meidät ikään kuin objektiivisesti suhteessa pääomaan. Ja tätä suhteuttamista, siis se luo niin kaksi niin taloudellisessa mielessä kaksi ryhmää, tai kaksi tällaista niin yhteiskunnallista suhdetta, niin työ ja pääoma. Ja näiden suhteiden kantajia on sitten niin työläiset ja kapitalistit periaatteessa. Ja tämä on tämmöinen objektiivinen luokkaristiriita siellä taustalla, joka objektiivisaa tarkoittaa sitä, että sä et voi sillä ei mitään merkitystä, mitä sä itse ajattelet, mitä sä itse identifioit. Sulla on objektiivinen suhde. Sä joko joudut, sä joko omistat pääomaa, kun sun ei periaatteessa ole tehdä työtä, tai sit sä et omista pääomaa, kun sä et tehdä työtä. Sä voit tavallaan, tämä on toisen luokan kysymys, että miten tämä artikuloituu näihin subjektipositioihin tai identiteetteihin. Saanko nyt tässä vaiheessa kyseenalaista? Joo. Koska niin kuin, toihan pitää niin kuin, ikään kuin paikassa sinne 1800-luvun tilanteessa, että jos sä omistat jotain, niin sitten sun ei tarvitse tehdä töitä. Mutta käytännössä niin näiden niin kuin, omistusten sakkin ylläpitämiseksi nämä joutuu tekemään töitä. No, tämä on niin kuin, ymmärretty, että se on niin kuin false dichotomy, siis väärä vastakkainasettelu tietyllä tavalla niin kulttuna. Ja mun mielestä taas yleensä tämmöisessä tilanteessa tulee se mies, joka sanoo, että oikeasti maksaa tuntaa näin. Mutta se on niinku yleisesti tämmöinen tilanne. Mutta mun mielestä se, mikä on keskeistä marxilaisuudessa, on varmaan sit myös sieltä Marx Engelsin niin kuin kommunistista manifestista lähtevä ajatus siinä, että jotta se työväenluokka ymmärtää olevansa luokka, niin ne ymmärtää olevansa kahlittu. Ja siis tämän ymmärryksen artikulaation tästä niin on täytyy olla keskeinen sille, että liikehdintää voi tapahtua. Eri asia on olla sosiologi marxisti, joka tutkii sitä niin kuin täältä etäältä ja arvioi, että tämmöiset objektiiviset suhteet on siellä. Mä en kuulu tähän porukkaan, joten siis niin kuin kysymys, joka alkaa tästä, niin ei oikeastaan muu. Mä kuulun siihen porukkaan, joka niin kuin pohtii sitä, miten me voidaan niin kuin liikehdinnän avulla muokata maailmaa, vaikka tilanteessa, jossa on kriisi. Ja silloin tämä niin kuin hegemonia ja niin kuin, se niin kuin materialismin niin kuin artikulaatio on paljon keskeisempää kuin se, mitkä niin kuin tuntuivat olevan silloin ne suhteet. Mikä on ihan tärkeää analyysiä, mä sitten sanon. Mutta että tässä niin kuin keskityn tähän toiseen asiaan. Keskityn siihen jalkaan ja siihen ymmärrykseen siitä jalkaan.
jossa on ketju. Toinen pointti, että ei pitäisi vastustaa niin ihmisiä tai henkilöitä, mutta tässä me vastustetaan nimenomaan tiettyjä tavallaan yhteiskunnallisten suhteiden niin kuin kantajia tai tällä tavalla. Jos mä, esimerkiksi mä itse olen ollut mukana aikoinaan siis useammassakin tämmöisessä vastarintaliitteessä, mutta käsittääkseni tämä antagonistisen liikkeen yksi idea oli nimenomaan se, että aina löytyy joku konkreettinen edustaja jollekin vääryydelle. Esimerkiksi on vaikka rasismi tai seksismi. Ja me ei voida vastustaa niitä, tai siis paras tapa vastustaa seksismiä, kun vastustaa sitä seksististä tavallaan toimintaa. Ja silloin siinä on aina jotain ihmisiä läsnä. Ja samaten rasismissa. Paras tapa vastustaa rasismia on vastustaa rasistista toimintaa. Ja silloin yleensä on aina, kun on rasistista toimintaa, niin joku joka tekee jotain rasistista. Niin tavallaan tämä niin pätee ikään kuin kaikissa tämmöisissä yhteiskunnallisissa tavallaan jo toiminnassa. Ja tämä kiinnostaa sitten tavallaan, että miten voi mukaan irrottaa tavallaan sen asian ja sitten subjektiivisuuteen siitä tavallaan. Koska tämä on niin mun mielestä, koska se on myöskin paljon helpompi ymmärtää ihmisille selittää just, että toi on se tyyppi, joka riistää sen työtä. Toi on se tyyppi, joka on vastuussa jostain rasistisesta teosta tai rasistisesta päätöksestä. Ja tämä on niin mun mielestä tavallaan yksi iso ongelma on, että on tietysti tämmöisiä isoja kysymyksiä, koko ilmastonmuutos, johon on erittäin vaikea osoittaa sormella, että toi on nyt sellainen, jonka kanssa kannattaa alkaa keskustella tästä, tai toi on se, joka kannattaa laittaa pohjoittamaan. Ja se on myöskin tavallaan niin passivoi ihmisiä, kun ei ole sellaista selkeää, ja nyt ehkä se olisi vihollisuus vastustajaa. Niin. Ja mitäs vielä? Joo, tämä on tähän heti suoraan, jos siirryt seuraavaan, niin tähän haluan, jos mulla ei mitään naada muistiinpana, niin mä haluan sanoa, että nostaa tässä nyt sen natsivaltin esiin. Eli siellä hän niin kun oli ideologisesti tunnistettu juuri tietyt henkilöt, tahot, juutalaiset, semmoisina, jotka aiheuttaa kaikki maailman murheet. Ja siihen oli niin kun tiettyjä perusteita, että siellä niin kun, sitä voitiin niin kuin sanoa, että juutalaiset, monet niistä on tämmöistä, niin niillä on vaikka pankkitoimintaa tai jotain. Ja sen, juuri tämän konkreettisen historiallisen esimerkin takia meidän täytyy, kyse ole siitä, että pitäisikö vai ei, vaan mun mielestä meidän täytyy erottaa nämä asiat, logiikat ja niin edelleen niistä ihmisistä, jotka ovat tässä osa. Muuten me aletaan niin kuin hankkiutumaan eroon niistä ihmisistä, mutta ei siitä ongelmasta. Ja tämäkin nähtiin, että ei se, että niin kuin tapettiin hirveä määrä juutalaisia holokaustissa, niin kuin ratkaisu millään tavalla niitä ongelmia, joihin niin kuin edes nimellisesti haluttiin niin kuin puuttua tässä natsismissa. Se ei ole ratkaisu hankkiutua eroon ihmisistä. Sama niin kuin Stalinin ratkaisut tai stalinismin ratkaisut Neuvostoliitossa. Että ei sielläkään niin kuin päästä ongelmista eroon siinä, että lähdetään ihmisiä kulakkiin. Se vaan ei ole niin kuin ratkaisu. Sen takia, jotta me voidaan paremmin niin kuin siirtää huomio sinne, mihin se pitää, niin se pitää laittaa siihen toimintaan. Ja sitten ihmiset, jotka ovat siinä olleet toiminnassa, niin he itse voi ymmärtää, että hei, ei me haluta olla tätä. Eli mun mielestä artikulaatio on keskeistä ja samoin se mahdollisuus, että muut ymmärtää nyt uudelleen. Ei ihminen ole siis jotenkin elämässään yhden kerran valinnut jotain. Ihminen voi valita uusiksi ja se on mun mielestä niin kuin tämmöinen niin kuin, ei humaani lähtökohta, mutta niin pitäisi olla myös progressiivisen liikehdinnän lähtökohta. Että vaikka se joskus on valinnut väärin, niin sä voit valita kuitenkin paremmin. Ja se liittyy tähän, niin kuin, tähän juttuun, mistä puhuttiin. Entä sen Nürnbergin oikeudenkäynti? Siellä nähtiin yksittäisiä natseja ja puhdistettiin ja se voi sanoa, että se toimii aika hyvin. Niin, ja se on kumminkin natsikohti eikä juutalaisvainokohti. Niin. No siis, mutta mä halusin ikään kuin antaa mahdollisuuden myös
myös siihen, että siellä on ollut jotain syitä, miksi ihmiset halusivat niin kuin samaistua näihin natseihin. Ja se ongelma oli todella helposti nimetty, niin kuin sanoin. Ja se sama logiikka oli tuossa sun väitteessä. Ja sen takia ei mä... Ollut. No oli, koska sä sanoit, että eikö olisi helpompaa, että me voidaan. Ja mä en sano, että sä ajattelet natsisti. Mutta mä haluan siltikin korostaa, että analoginen, niin kuin, oli, nyt oli helpompaa, me saatiin niin juutalaisiksi, niin sitten ne ymmärsi, että me ollaan, niin meidän pitää samaistua tai että me olemme oikeassa. Ja nyt nämä niin kuin syntipukit, eli ne ihmiset, jotka käyttää Shellin tuotteita vaikka, tai tuottaa Shellin tuotteita tämmöisessä poikakiistissä, niin he ymmärtävät, että hei, jotain on väärin, annetaan heille mahdollisuus muuttaa toimintaa. Juuri näin. Siis se, mitä me nyt tarvittiin, on se, mikä on siis Marxilla ihan selkeä, niin kuin Marxilla ottaa se, että meillä on ihmisyksilöt, meillä on ihmiset, joilla on siis tällainen luovuttamaton ihmisoikeuksia, meillä on oikeus elää näin. Mutta samalla me ollaan myöskin erityyppisten yhteiskunnallisten suhteiden kantajia. Meillä on jollakin tavalla määritelty esimerkiksi tämä lokka-asema, meillä on jollakin tavalla suhteutettuna sukupuolisuusista, vaan sukupuolijärjestelmä tuottamaan jonkin sortin sukupuolisuus, tällainen näin. Ja me voidaan, just niin kuin sä sanoit, että voidaan esimerkiksi tappaa kapitalisti ilman, että me tapetaan sitä ihmistä. Me tapetaan sellainen luokkasuhde, joka tuottaa tällaisen epätasa-arvoisen talousjärjestelmän. Me voidaan myös esimerkiksi nyt tätä sukupuolijärjestelmääkin on tuottu. Me ollaan tuottu käytännössä mies ja nainen sillä tavalla, että nyt tämä sukupuoli on paljon moninaisempi. Ja tätä merkitä tarpeen. Mä tarkoitan, että ihmisiä pitää tappaa. Mutta tarkoitan, että niiden ihmisten tiettyjä, vähän kuin sä sanoit, ennakkoluuloja, tavallaan tällaisia suhteita, artikulaatioita, mitä ne itse kantaa, ehkä jopa subjektiviteettiä, niitä me ruvetaan tuomaan. Tätä merkitä lähdetään. Niin, no siis ne samaistumisten kyseenalaistamiset on tietenkin osa tätä. Sä ei voi räjäyttää yhteiskunnallista suhdetta. Sen takia kommunistit ei usko siihen, että tuhoamalla jotain tiettyjä ihmisiä tai pommittamalla joku vaikka Suomen Pankki, se tuhoistaa. Niin. Eihän me nyt niin idiotia. Niin. Juu, sitä me nyt tarvitaan. Mä? Joo, sulla. Jes. Ja Arvias oli joku. Tavallaan tässä keskustelussa on tietyssä määrin hämäävää se, että marxistisma luokkaa käytetään ensinnäkin poliittisen liikkeen kuvaamiseen, mutta toisaalta niin kuin hyvin teoreettisena terminä ja Marxista lainaten, niin kuin, että ei voida tulkita muutosajan ihmisten ajatusten perusteella. Jossa mun mielestä Marxist-Leninistien liikkeen täytyy vähän ottaa, niin kuin miettiä sitä tosiasiaa, että kun tarvitaan nimenomaan intersektionaalista yhteistyötä, niin se yhteinen asia on jo luokka teoreettisesti. Sen ei tarvitse olla luokka sillä, että marxistit tulee sanomaan, että hei, kyllä tämä identiteettinen ja tulkaa tähän luokkaan. Se luokka on se yhteinen asia niin kuin materiaalisesti ja yhteiskuntarakenteiden sanelemana. Joten se vaatii tietyllä tapaa erilaista suhteutumista, niin kuin toi on niin kuin tavallaan, siinä on ero sen kanssa, että onko se luokka yhteen asia teoreettisesti vai onko se yhteen asia strategisesti. Ja tämä keskustelee aika paljon, tämä alunperäinen puhe on hyvä puhetta nimenomaan siihen strategiseen puoleen, vaikka marxistisesta näkökulmasta katsoen niin kuin teoreettisesti se on hiukan ehkä yksinkertaistavaa. Joo, ja sä oot ihan oikeassa siinä, että se jälleen ei koskaan suomennettu Laclau Mouffen sitä kirjaa vuodelta 1985, hegemonia ja sosiaalistinen strategia kohti niin kuin radikaalia demokratiaa oli sen kirjan koko otsikko. Ja kyse on nimenomaan siitä niin kuin strategiasta ja mobilisaatiosta. Mut sitten niin kuin haluaisin sulta kysyä, että kun tämä luokka on sit, niin kuin selvällä rarifioitu käsite,
partikulaarin merkityksensä, hyvin konkreettisen partikulaarin merkityksensä, niin kuin mä ehdotin, silloin kun se nostetaan silleen niin kuin kattokäsitteeksi. No, ja että niin, onko se ongelma? Työntekemisestä ja työntekemisen pakosta liittyen ympäristökriisiin, ja me ollaan puhuttu kotitöistä ja sukupuolen välisistä epätasa-arvoista, ja sen jälkeen meidän täytyy myös myöntää länsimaisen niin kuin vallan ja niin kuin valkoisen ylivallan rakentuminen, jos hyväksikäyttämällä muiden työtä, että tavallaan ei siinä ole mitään. Se tavallaan se partikulaarisuus, mikä luokassa on, on sillä, että se on vaan tämänhetkinen tapa käsitellä kaikkea ihmistoimintaa, koska me tehdään työtä ja se on niin kuin aktion sellainen perustermi meidän yhteiskunnassa on työ. Ja sitten se on yksityisesti omistettu työvälineet ja on työn ostaminen, joka on maailman tämänhetkinen hegemonia. Jolloin siinä luokassa ei ole mitään partikulaaria, vaan se on luontaisesti taustalla kaikessa moraalisessa ja moraalittomassa toiminnassa. Ja ehkä on joitain asioita, jotka koskee hyvin pitkälle niin kuin ihmisten vapaa-aikaa. On totta kai tärkeitä asioita työväenluokalle yleensä, saadaan yhteistä niin kuin muodostettua intersektionaalista yhteistyötä, mutta kumminkin voidaan huomata, että usein niidenkin taustalla liittyy yhteiskuntaan, joka toimii työllä ja sitten vaan aina jonkinnäköinen linkki siihen työhön. Esimerkiksi noissa asuntokysymyksissä työ on oleellinen osa sitä tasa-arvoa, koska työ on se tapa millä asunnot rakennetaan. Ja aikaisemmissa yhteiskunnissa työ näyttäytyy eri lailla ja erilaisilla syyteillä. Sitä on johdettu uskonnollisesti, yhteisöllisesti ja tolleen. Joten marxistilainen teoria on siinä mielessä tosi kattava ja ei-spesifi jo valmiiksi. Että se ottaa hyvin yksinkertaisia asioita ihmisen toiminnasta ja tekee niistä yleistyksen, jota meidän täytyy totta kai vertailla kaikissa tietyissä olosuhteissa esiin, miten me tehdään luonnon suhteen työtä ja mitä siitä seuraa luonnolle. Ja että mikä on eri sukupuoleen asema yhteiskunnassa ja miten me voidaan huomioida, miten me ollaan esimerkiksi päädytty tuossa binääriseen sukupuolisysteemiin. Sekin on pitkälti työnjaollinen kysymys, jota on uskonnollisesti pidetty yllä ja noin poispäin. Että ei mun mielestä marxistien ei tarvitse edes haluta välttämättä mitään kauhean partikulaaria, koska se teoria jo niin, siis partikulaaria, universaali, kiitos tästä kommentista. Tuossa käännösartikkelissa, niin siinähän niin puhutaan just siinä paradoksista tämän partikulaarista ja universaalin välillä. Jokainen universaali on tavallaan partikulaari, jokainen partikulaari aina puhutaan niin kuin universaalin kautta omakseen. Eli tästä niin kuin on kyse. No nyt sitten mä otan, sori vaan, sä oot puhunut aika paljon. Ei mitään. Niin. Toi Soini vielä, niin, ja populismi itsessään, Soinihan oli tyypillinen setin. Hän niin kuin täysin johdonmukaisesti toimi niin kuin toimeksiantajansa käskyläisenä, eli jonkinlainen ainoa avioliitto tai Agenda Europe-liikkeen niin saarnamiehenä. Vastusti aborttia ja vastusti tasa-arvoista avioliittoa ja kaikkea muutenkin tasa-arvo. Ja hän itsekin sanoi, että häntä rahoitetaan niin kuin jostain valtaväestön takaa. Se oli mun nähdäkseni ihan sattumalta tullut, että hänellä oli hyvin järjestetty tämä niin kuin hänen työnsä rahoittaminen, samaa rahoitusta. Ilmeisesti katsoin, että väylyneuvo
pätevä henkilö ajamaan näitä asioita. Päätöksellä ei ollut samanlaisia teemoja. Ja sitten kun Soini epäonnistui hankaamaan vastaan tasa-arvoista avioliittoa, niin sitä hänet tiputettiin. Hänen uransa oli ohi periaatteessa. Mun mielestä, siis kun tuossa alussa oli populismin määrittelyä, niin minusta populismi kuuluu ehkä se, mitä Li Andersson sanoi paskapuheeksi. Eli just niin kuin puhuta heidän kahta erilaista kantaa, niin kuin esimerkiksi nyt sanotaan tätä koronaskandemia, että koronakriisin vastustaminen leimataan äärioikeistolaisiksi ja sitten koronatoimien puolustaminen leimataan äärioikeistolaisiksi, koska ne ajaa niitä molempaa puolta. Ja samoin esimerkiksi, jos Soini oli EU-vastainen, niin hän oli ehkä kaikkein kansainvälisin poliitikko itse. Ne niin kuin edustaa molempaa puolta, puhuu niin kuin täysin ristiin. Esimerkiksi sanotaan, että on työväenliike, jolla on sosialismi, ja sitten Halla-aho sanoo, että sosiaaliturva on yhteiskunnan luksustoiminto. Niin tällaista täysin sekaavaa niin kuin höttöä, kun taas en mä tiedä, eikä nyt vasemmisto ollut populismissa lähtenyt vastapuheen tielle. Ja se tietty syy, että miksi me ollaan niin kuin ei menestyneitä, niin on se, että kukaan iso poha tai kirkko ei rahoita meitä. Ja sitten toisaalta niin kuin tämä lehdistö, joka etsii niin kuin myös pääomaa etua, niin ei ole kiinnostunut meistä, vaan Soinista. Minusta tässä on tällaiset. Hyviä pointteja, erityisesti tämä, että se, että niin kuin populismi ja median suhde on semmoinen yhteen nivoutuva skandaali, logiikka, mutta sitten samaan aikaan se, että Soini ei onnistunut näitä paria, niin kuin, hän piti niin kuin, tavallaan partikulaareina ja henkilökohtaisena muutamia vaatimuksia, eikä niin onnistunut universalisoimaan niitä ollenkaan. Siinä mielessä hänen rahoittajansa on ehkä aina pannut väärää hevoseen niitä rahoja. Ja sanoo, että tämä ei ole pelkkää niin
leikkirahaa, jota tänne syydetään. Että tää on pelkkää monopolirahaa siinä monopolipelin mielessä. Että me tarvittais paljon enemmän rahaa. Ja sit samaan aikaan nämä perussuomalaiset Suomesta istuu siinä ryhmässä ja silleen, että ei eurolle ja niinku. Että se on vähän vaikea tilanne. Mutta juuri tämä siis solidaarisuus niin eri puolilla Eurooppaa, jossa on paljon epätasa-arvoa itsessään ja me hyödytään pohjoisessa paljon etelässä, niin tämän pitäisi syntyä just näiden niin kuin puolueryhmän kohtaamisen kautta. Ja nyt nämä perustot on tilanteessa, jossa heidän pitäisi ymmärtää olla solidaarisia heidän niin kuin italialaisille niin kuin partnereille ja näin. Mut me siis, samoin sitten se niin kuin itsekkyys, jota voidaan tunnistaa täällä Suomessa siitä, että ei ole mitään antaa pois. Meidän pitää saada näistä koronarahoista ilmaiseksi. Tää ei ole vielä tapahtunut mitään. Mutta hei, kiitos teille paloille. Muistakaa palauttaa avaimet tämän aikana. Pistäkää nyt hyvin tämän puolella.